No niin, sitä on hymeriä taas laiteltu. Sitä on taas laiteltu hymeriä niin, että on laiteltu. Ja onhan siinä taas ollut omat hommansa on ollut kyllä. Ai saakeli. Mä menin vesiä laittamaan vesitankkiin. Ja kokeilemaan hanat, että ne toimii. Vessanhana ja keittiönhana. No, keittiönhana ei sanonut mitään. Vessanhanakaan ei sanonut mitään. No vessanhana alkoi sitten sanomaan jotain. Silleen vähän pätkittäin alkoi toimimaan. Ja sitten nyt se toimii ihan normaalisti. Tai no ei se ihan toiminut silleen kunnolla, mutta jotain kosketushäikkää siellä oli, joka sitten vähän siitä virkos. Mutta vessanhana vuoti. Eli vessanhanassa oli pientä kosketushäikkää sekä sitten se letku vuoti sieltä. Se liitoskohta, hanan liitoskohta vuoti. Keittiönhana ei sanonut mitään. Valot toimii. Otetaan vähän valoa tänne. Toi on kyllä hyvä mulla on toi Litimen 300 ampeerinen litiumakku tuolla, niin mulla on ollut Trumatikki täällä lämmittämässä, aina kun mä oon täällä jotain tehnyt. Sitten mulla on ollut tää kiertoilma. En tiedä kuuluuko. Toi kiertoilma on ollut päällä niin kuin monta tuntia ja valot päällä monta tuntia. Sitten mä oon lataillut täällä mun rakasta Parksidea, sitten puhelimia lataillut, sitten näitä valoja latailuja ja kaikkea. En mitään siis varsinaisesti isoa latailua ja käyttöä, mutta kyllä no valot ja toi kiertoilmapuoli nyt jotain vie ja näin, niin menee aina päivässä sellainen 1%, 2% akusta, niin kuin, no jääkaappi mulla ei ole ollut päällä, kun ei siellä nyt ole mitään, niin kuin ihan älytöntä toi akun riittävyys 300 ampeerinen. Nyt teki siellä 88% akkuu. Se ei ole ollut siis täynnä pitkään aikaan. Niin kun ei täällä ole mitään käyttöä, niin ei ole paneelitkaan päällä eikä mitään tolleen noin. Niin. Täällä on ollut vähän jo vessassa pientä projektia. Siellä on nyt uusi hana, uusi suihkupää. Vähän kivemmat noin kromiset kuin ne vanhat sellaiset kellertävän valkoiset. Ihan kiva. Niin tosiaan noin hanahommat, niin jouduin ostamaan myös mähän olin ton suihkupään jo ostanut, kun se vanha oli sellainen ruma ja se oli haljennut se kädenpidike. Ja se oli jollain ilmastointiteipillä korjattu. Niin ostin kokonaan uuden ton hanan tai suihkupään letkuineen. Sehän tulee letkun kanssa tuolta sit pihalle. Niin luulin, että se riittää, mutta oli sitten, toi mikrokytkin hana, niin se oli ilmeisesti oli vedet unohtunut edellisellä omistajalla ja se oli sitten haljennut se niin kuin se hanan se liitoshommelit sieltä ja ostin sitten uuden. Toi suihkupää maksoi, oliko se 95 € ja sitten toi mikrokytkin hana, se oli 85 € ja muovista paskaa niin kuin laadultaan. Et kyllä noi Karavan jutut niin aivan törkeän hintaisia. Mut nyt se toimii, ei vuoda ja keittiön hanas oli sitten sellainen vika, että sieltä oli vaan kun mähän purkasin ton keittiön kokonaan, niin ja otin sen kaasujääkaapin pois. Niin mä kun oon sieltä kaasujääkaapista pätkinyt niitä 12-volttisia ja muita, niin jotenkin, mä en tiedä miten, mutta mä en ollut sitten, toi hana oli siis kytkemättä. Mä huomasin vasta siinä, kun mä ihmettelin, no eihän täällä ole piuhat roikkuu irrallaan. No sit mä aloin katsoa, että no missäs on hanan niinku piuhojen toinen pää. Niin siellä ei ollut mitään sellaista loogista piuhaa, mikä olisi jäänyt sinne, niin kuin, että hei, tää on se piuha.
siellä oli vaan sokeripalo ja sitten siellä oli se pari piuhaa silleen irti, että ne oli tosi paksui piuhoja ja ne ei niinku ylettänyt edes sinne mitenkään. Sitten mä ajattelin, että no ei tässä välissä ole kyllä mitään piuhoja ollut, että en mä tiedä. Se oli hyvin sellainen epälooginen hässäkkä, mutta sähkömittarilla sitten piti selvittää, että mihin tulee virtaa ja mihin ei tule virtaa ja että saa maat, kun sehän toimii maadotuksella noi hanat, niin maihin sitten vaan ja näin poispäin. Niin nyt se toimii keittiön hanakin ja sitten myöskin boilerin toimivuuden testasin, että kun lämmittää, siis se oli testattu jo kesällä se, että boileri lähtee käyntiin, mutta kun ei ollut vesiä tankissa, niin en ollut sitten silleen varsinaisesti kokeillut sen enempää sitä boileria, kun ei sitä viiti kuivana käytellä, niin nyt sitten kokeilin. Nyt toimii kaikki, mikään ei vuoda, boileri toimii. Trumatikki on ollut jo pitempään kiitos kokeilussa ja lämmittänyt täällä, kun mä oon touhuillut ja hyvin toimii. Kiertoilma toimii suhteellisen hyvin ja ei siinä mitään siis suhteellisen hyvällä tarkoitan sitä, että se voisi ehkä, se ei muutamasta tötteröstä oikein tuu, että se tulee tuosta keskeltä tuohon käytävälle aika voimakkaasti, missä onkin ensimmäiset haarat. Siinä pitäisi olla ne suuttimet, että niitä voisi vähän säätää pienemmälle, niin sitten se jaksaisi puhaltaa enemmän tonne ohjaamoon ja sitten sieltä kiertää tänne toisellekin puolelle. Esimerkiksi tuo takaoven eessä on yksi, niin ei sieltä edes oikein tuu mitään. On se tuntuu lämpöiseltä siitä eestä, mutta minkäänlaista ilmanpainetta siinä ei tunnu, että se ilmanpaine häviää täällä näihin muihin tötteröihin sitten ennen kuin se ehtii tonne asti. Että tällaista pientä, mutta sillä nyt ei ole mitään väliä, kunhan se nyt vähän kiertää johkuun, niin se riittää ihan hyvin. Ei tuolla nyt Espanjassa muutenkaan tarvi niin kriittistä ole ton lämmityksen kanssa. Näin. Mut joo, täällä on nyt vähän laiteltu vähän decorationia ja juttui. Palohälyttimen ostin, laitoin tonne. Tokmannilla oli alennuksessa Airamin palohälytin. Sitten tohon laitoin häkävarottimen. Se on myös Airamin häkävarotin. Patterit tuli näissä molemmissa mukana. Se on tossa ja sitten nestekaasuhälytinhän mulla olikin jo tuolta laatikosta löytyi. Mutta se on 12-volttisella virralla, että mä laitan sen varmaan johonkin tonne, en tiedä mihin laitan, mutta johonkin maarajaan, johonkin tonne lattian rajan tuntumiin mä sen laitan. Nestekaasuhälytin pitää olla alhaalla, koska nestekaasu on ilmaa raskaampaa, se painuu alas. Häkä ei ole varsinaisesti kevyempää eikä raskaampaa, se leijuu vähän missä sattuu, joten sen takia häkävarotin, se ei ole niin justiinsa, että missä se on, se korkealla vai alhaalla vai keskellä. Mulla se on nyt tossa ja se on suurin piirtein keskellä korkeutta ja ainoa semmonen järkevä paikka tässä näin olla. Mä en halunnut sit noihin pystytolppiin, mitkä on tossa sängyn sivuissa. Se olisi ollut vähän ruman näköinen siinä. Se on tossa nyt, trumatikki on tossa, höheltää ylöspäin. Mä ajattelin, että jos se siitä kun lämpöilma nousee ylöspäin tosta sivusta, se on tossa nurkan takaa, sehän ei saisi olla ikkunoitten eikä minkään vetävän paikan lähellä, niin mä ajattelin, että jos se tosta toi lämpö nousee ylös, niin se vähän pyörittää tätä ilmaa tässä ja se hälytin on tossa nurkan takaan, niin jos siellä on jotain häkähommaa, niin kun ei täällä muuta häkää, siis trumatikki ja boileri, ne on molemmat tossa kaapissa. Trumatikki on tossa. Ja no hella, mutta jos mä oon hellalla tossa noin kokkailemassa jotain, niin en mä sinne voi laittaa häkävaroitin, se rasvottus ja näin poispäin. Ei se voi siinä olla. Enkä mä nyt hellasta ole huolissaan, niin mulla on aina tuuletukset käynnissä silloin. Ja niin tässä näin, kun se lämpö nousee ylöspäin ja pyörittää vähän tätä ilmaa, mä ajattelin, että se häkä sitten sekoittuu siihen tai jotenkin pyörii tässä mukana, niin se ehkä nappaisi, kun se on tossa noin, niin se ehkä nappaisi sitten sen tossa toi valkoinen, että se nappaisi, kun trumatikki tossa, niin se
tästä näin silleen jotenkin. Kyllä te ymmärrätte mun teorian. En tiedä siis joo. Mut se on niinku, tossa on toi ohjauspaneeli muutenkin ja sit toi häkävaroitin tossa noin ja näin, niin mä luulen, että se on nyt niinku pari. Ei tässä nyt oikein ole muutakaan paikkaa, että se on nyt siinä hyvä. Mut joo. Vähän decorationia tosiaan on laittanut ja näin, mutta mä teen tästä sitten tarkemman esittelyn, kun päästään reissuun. Nyt kun mä tätä kuvan on maanantai ja meillä on nyt suunnitelmissa perjantaina tai sunnuntaina lähteä reissuun. Mikä laiva sit otetaan, niin ei tiedetä vielä, mutta etelään kohti. Ja kyllä se taitaa Espanja olla nyt tällä kertaa. Että nyt ei jaksa mitään hirveitä eksploraamisia ja tutkimusmatkailua ja tällaista, että nyt vedetään nilkka suorana tuttuihin mestoihin, mennään niin kuin vaan nauttimaan nyt, rentoutumaan, ei nyt mitään säätöä, ylimääräistä säätöä. Et jos säätöä tulee, niin sit sitä tulee, ainahan jotain säätöä on, mutta jos menis vaikka Italiaan, mikä ei ole niin tuttumaa mulle, mä oon siellä pari kertaa käynyt, mutta se ei ole silleen puskaparkkeilun kannalta kovin tuttumaa mulle, mä en tiedä sieltä paikkoja, niin mä en nyt jaksaisi hirveästi mitään niin kuin sellaista uutta maata explorata ja tälleen, että mä haluan hyvä mennä Espanjaan, morjestaa vähän kavereita ja tuttuihin mestoihin vähän chillailee ja challailee ja dollailee ja dillailee. Näillä mennään. Lähtö lähenee, auto on koeajeltu nyt ehkä 1000 kilsaa ajeltu. Hyvin toimii, ei mitään ongelmia. Ja hei, siitä laturista, laturin hihna, kun mä kävin sen umpihihnan ostamassa. OptiBeltköhän se oli vai mikä se oli? 10 milliä leveä, 36 tuumaa pitkä. Se on jännä, että se ilmoitetaan 10 milliä ja sitten pituus on tuumina. Laitoin sen, en mitenkään liian kireälle vetänyt laturin hihnaa tietenkään, sopivalle kireydelle. Ja sitten sen kiinnityspultin kyllä vedin jatkovarrella niin saatanan tiukkaa. Ei ole vingahtanut kertaakaan. Ja olen kokeillut vielä silleen, että olen laittanut pitkät päälle, kaikki ajovalot päälle, pitkät päälle, pyyhkiän päälle, puhaltimen täysille, radion päälle, kaikkea tällaista. Ja se olisi niin kuin aiemmin jo vinkunut niin saatanasti se aiempi niin ei minkäänlaista vingahdusta, huolimatta onko tyhjäkäynnillä tai laittaako kaasua, irrottaako kaasun tyhjäkäynnille. Ja ei ole vingahtanut kertaakaan. Odotetaan nyt, että se vähän ehkä venyy, asettuu paikalleen se hihna ja näin, mitä sitten tapahtuu. En osaa sanoa, mutta mä olen nyt sillä uudella hihnalla ajanut 400 kilometriä. Kävin Lappeenrannassa tuolla noin niin yksi päivä, niin ei mitään ongelmaa. Lataus on hyvä ja ei mitään ongelmaa. Eli mä sanon, että Fiatin varaosat kannattaa ostaa ruohonleikkuri myymälästä. Eli Etrassa myydään. Mä olen siis nytkin lähdössä Etraan, koska mä haluan ostaa toisen varaosahihnan itselleni varmuuden vuoksi, koska se on erikoisliike, erikoishihna, vähän niin kuin, mä en tiedä ulkomailla just niitä liikkeitä, mistä tollaisia hihnoja sit saa, niin mä ostan itselleni yhden varaosahihnan varmuuden vuoksi matkaan mukaan. Mulla on yksi varaosa hammastettu hihna tuolla noin, mutta kun en mä halua niitä. Niille ei tee yhtään mitään. Niin ja sama oli tosiaan, että meillä on toi toinen Detlefsi 88 vuosimalli, niin siinä oli ihan sama hihna ongelma. Hammastettu vinku niin maan perkeleesti, ja kun vaihdettiin umpinainen hihna, ei vingu. Et kyllä mä niin kun uskallan suositella kaikille, menkää Etraan, pyytäkää sieltä 10 milliä leveä, 36 tuumaa pitkä umpikiilahihna, OptiBelt. Ja menkää siinä. Oliko se joku Z36 vai mikä se oli se? Niin kattokaa se edellinen video, niin sieltä löytyy, tai se hihnavideo. Niin että jos teillä on Fiatinkaan latausongelmia, niin mä menen hakemaan sellaisen. Sitten mä Etras myöskin, kun mulla on tää vanha kattoluukku, minkä mä olen
laittanut umpeen, niin mä hain sieltä Etrasta tähän sellaisen maidonvalkean pleksin, koristepleksin tuohon päälle, niin ne leikkaa sen. Tossa on mulla 55x50 mitat kirjoitettu, niin siihen tulee koriste. Se on siis 40 sentin normi ikkuna, niin siihen se 55x50. Niin parilla ruuvilla tohon kiinni, jätän sen pienen raon sinne, niin siitä tulee ihan tarpeeksi nätti koriste ja sellainen suoja tai semmonen sinne. Niin. Ja sitten mä käyn tuolla Puuilostakohan mä katoin veitsimagneetti. Taitaa Biltemassakin olla. Täytyy katsoa mistä saa lyhimmän. Tää on 54 senttiä toi. Mä laitan sen tähän. Veitsimagneetti. Tiedätte mikä on veitsimagneetti. Muualle ei oikein saa. Tähän laitettiin tällaiset korit. Tuolla on yksi kori. Sitten. Ja tonne laitettiin noi maustekupit. Ne on toi kansi on tossa niinku ruuvattu tonne. Ja on kaikenlaista kivaa täällä näin laitettu. Vähän tonne ylähyllylle noit tommosia pusseja, kangaslaatikoita vai miksikä noit sanottais. Sinne saa jotain. Toinen puoli on vielä tyhjillään kokonaan, mutta sielläkin on säilytyshässäkkää ja Kodakin tauluu tonne ja on kaikkea. Tuolla on tollain korihyllykkä tuolla noin. Ja kyllä, tää alkaa olemaan nyt niin kuin lähtövalmis, niin ei siinä. Nyt mä lähden Etraan. No niin, nyt on maidonvalkea pleksi. 4 millinen pleksi. Otin 55x55 senttisen palan. Hintaa oli 13 €, kohan toi maksoi. Mittoihin leikattuna Kouvolan Etrassa. Täällä on hyvä pleksivalikoima täällä Kouvolan Etrassa ja ne leikkaa mittoihin. Ja sitten otin Fiatiin kiilahihnan, laturin hihnan, toisen samanlaisen vielä varaosiksi. Tää on siis Z36 nimellä löytyi, kun sanoin, että Z36 kiilahihna, sillä se sen löysi. Eli OptiBelt VB Z922 LD kautta 10x900 Li ja Z36. Tollanen hihna, jos sulla on vanha ykköskoppainen Fiat ja hihnavinkuu, niin tolla Etrasta löytyy. Ei siinä mitään. Nyt vielä Biltemaan ostamaan veitsimagneetti. Ja tosiaan toi hihna maksoi 15 €. Ei oo hinnallakaan pilattu. Hyvä, tosi hyvä hihna. Biltema. Mä käyn ensin tuossa Biltemassa katsoos minkä mittainen se niitten veitsiteline oli ja sitten käyn Puuilossa katsoos niitten veitsitelineen mitan. Toisessa myytiin 53 senttistä veitsimagneettia ja toisessa mä en muista oliks kummassakaan se 30 senttiä vai oliko se Ikeassa se 30 senttinen, 35 senttinen. Mä en nyt muista. No mä käyn kattoo, jos tuolta nyt löytyy vähän lyhkäisempi kuin se 53 senttinen, niin se on vähän turhan pitkä. Kyllä se nyt just mahtuu siihen keittiöön, mutta se on vähän, meneis päästä päähän, niin en mä tiedä. No en mä tiedä, ihan jos se on 53 senttisiä ainoastaan täällä näin, niin en mä nyt Ikeakaan lähde sitä ostamaan sen takia. Olkoon sitten pitkä malli.
Toivotaan, että se on vahva magneetti, kun ettei ne sitten ajon aikaan tipahtele. Tästä Kouvolasta on tullut tällainen kunnon metropoli. Täällä on kaikenlaista kauppaa nykyään ja on kuule, tulee sitä ja tätä ja tota ja kaikenlaista. On kyllä ihmisen hyvä olla Kouvolassa. Kyllä, Kouvola on semmonen keskuspaikka nykyään. Tää on oikea metropolien metropoli. Kyllä. Ihmiset vaan puuttuu. Katsotaan millainen veitsimagneetti löydetään Biltemasta. No eihän siellä nyt, tai oli siellä magneetti, mutta se oli pitkä magneetti ja sit mä kokeilin. Siinä oli sellainen esittelykappale, se magneetti oli siinä seinällä ja kokeilin. Ne oli kyllä sen verran tehoton magneetti, että en kyllä 20 olisi maksanut, niin ajattelin, että pitäkää magneettin, en ala 20 maksaa niin heikkotehoisesta magneetti. Sieltä olisi tippunut veitset ajon aikaan pitkin lattioita. Mutta Biltemassa on hienoja viinilaseja. 2,30 €, kas nää nyt oli kappale. Tämmöstä tosi kivan näköistä, kimaltelevaa ja yllättävän niinku muovilasit siis yllättävän niinku jämäkät, paksuu. Tää on paksua tämmöset suht niinku tuntuu jopa vähän nyt painavaa muovi ole, mutta semmoset on, ei varmastikaan hajoa. Ja sitten vähän niinku samaa sarjaa juomalasit. Kans oli se 2 € chipale. BPA free. Ihan kivat muovi juomalasit ja viinilasit. Kaitsu ja Arja antoi viiniin, niin tarvii ostaa viinilasit. Terveisiä vaan. Joo, mä ajattelin sen magneetin kanssa. Mulla meni fiilis koko magneettiin. En osta magneettia, en osta. Pitäkö tunkkisa ja magneettisa. En osta. Mä ostan sit jostain, vaikka jostain sitten. Kun se eteen sattuu, niin sit se tulee joku halpa hyvä magneetti. Oli sen verran tehoton tosiaan toi, että en. Ja 20 vielä hinta, niin ajattelin, että en mä nyt tommosta rupea ostamaan. Nyt lähdetään sitten kotia kohti.